No niin, taas tulee muuten siis kakkua. Kilven kanssa kun vedät päähän, niin se maksaa. Kolpposen pitäisi sääntöjen mukaan lentää tosta pihalle. Sen pitäisi olla selvä. Sen pitäisi olla selvä, tosta tulee. Kilvellä kun huitaset ja hän tekee sen vielä kahteen kertaan, niin tossa ei pitäisi olla mitään selityksiä. Se on 5 plus 20 Kolppaselle ja risteli uuneen. Ihan vetää vielä toistamiseen tosta. Todella vaarallinen. Toi meinaa aika suhteellisen kova ase toi levari, kun sen kanssa pökkäset. Ihan selvä. Koti yleensä hurraa ja tuossa ei tarvitse kyllä ihan hetkeä itse asiassa jääkiekkoa varmaan pelatakaan. Kaiken järjen mukaan tuossa tulee kunnon sanktio. Hyvin sama kuin löyt mailalla. Kolppasen vati suhahtaa.